No niin, morjesta vaan. Allu täällä pitkästä aikaa uuden videon parissa, FIFA-videon parissa. Eli nyt ei ole melkein 2 kuukauteen tullut meikäläiseltä uutta videota. Mähän olen Fortnitea ja suurimmaksi osaksi tehnyt tälle kanavalle, mutta ei ole Fortnite oikein napannut pitkään aikaan, että mä olen FIFAa pelannut todella paljon. Ja sitäkään paljon, mitä mä oon pelannut, niin en oo kuvannut yhtään. Syynä on se just, että tämäkin klippi, mitä tässä nyt näette, on nauhoitettu Xboxin sisäisellä DVR:llä, jolla voi kuvata vain 10 minuuttia, ja sen tiedoston saaminenkin koneelle editoitavaksi on vähän hankalaa. Mutta nyt mä yritän kesän aikana aktivoitua taas. Ja niin, että tällä videolla nyt olisi vaan tarkoitus ensin näyttää mun päivitetty klubi, koska mä en ole tosiaan mun FIFA-klubia näyttänyt aikoihin. Paitsi jos te seuraatte mua Twitterissä. Twitterissä mä oon todella aktiivinen, että siellä mua kannattaa seurata, jos haluaa päivityksiä. Twitterhän on @allutupla.d. Mä jätän linkin siihen vielä tonne videon kuvaukseen. Ja sitten vielä haluan sanoa iso kiitos Snipuksille. Jos ette tiedä, niin varmaan paras suomalainen FIFA-tubettaja. Tekee semmoisen kevyet 3 videota päivässä ja itse ainakin on iso Snipuksin fani, tekee todella hyvää sisältöä, että Snipuks toi mun kanavalle vähän näkyvyyttä Twitterissä ja sen seurauksena, mitä nyt viimeksi katoin, niin tuli 5 tilaajaa lisää ja tervetuloa kaikille vaan tänne ja kiitos Snipuksille, mä jätän sen Twitterin ja YouTuben linkit tonne videon kuvaukseen myös. Tässä taustalla nyt vaan on vähän jotain treidaamisyritystä. Jos et tiedä, niin FIFA Ultimate Teamin markettihan on nyt ihan täysin kuollut, koska World Cup mode on tullut. Ihmisiä ei normi uuteen enää niin paljon kiinnosta. Mutta joo, eli nyt mä yritän kesän aikana tosiaan alkaa pumppaamaan vähän aktiivisemmin videoita ja mä yritän FIFA-painotteista, koska FIFA on se mun ykköspeli kuitenkin aina ollut. Että mulla oli pieni Fortnite-boomi siinä semmoset 3-4 kuukautta. Kyllä mä sitä edelleenkin pelaan silloin tällöin, mutta en niin paljon kuin mitä vaikka 2 kuukautta sitten. Et mä yritän nyt FIFAan keskittyä ja tarkoitus olisikin tässä kesän aikana luultavasti hankkia joku Elgato tai vastaava, millä sitten FIFA-videoiden kuvaaminen helpottuisi vähän. Mutta, olikohan mulla vielä jotain muuta? En mä usko, mutta niin, seuratkaa mua Twitterissä, jos haluatte multa aktiivisemmin päivityksiä, esimerkiksi FIFAan liittyen ja niin kuin vaikka jalkapallouutisiin liittyen ja seuratkaa myös Snipuksia Twitterissä ja YouTubessa, niin sinnekin löytyy linkit tuolta videon kuvauksesta. Mutta nyt mä näytän teille mun mun päivitetyn klubin. Mä näytän sen nyt. Eli tässä on mun uusi joukkue, siis no teille uusi. Eli ensinnäkin maalista löytyy Team of the Season David De Gea. Mä päkkäsin tän Untradeable Ultimate Tots SBC-päkistä. Sitten löytyy Prime Chanetti, jonka SBC mä tein tossa vähän aika sitten, koska siis Icon SBC on todella halpoja tällä hetkellä. Mä tein sen Erik Paji edelleen, mun luottotuoppari, melkein 1400 peliä ihan. Siinä on kova äijä. Luotto ja Loren Blanc, tein senkin SBC:n, koska jälleen kerran se on halpa ja Blanc on mulle aina paha toppari pelata vastaan. Totso Rusillon, mä sain sen League Earn Team of the Season SBC:stä. Ja sitten muuten tämä tiimi onkin aika lailla samanlainen, siellä löytyy SBC Kevin De Bruyne,
Mä en muista, oleks mä näitä näyttänyt, mutta muuta kanssa löytyy Untradeablena, Todd Swarty, Todd Sterling ja Todd Son. Päkkäsin ne kaikki. Tai Vardy mä päkkäsin Most Consistent Totsista ja sitten Sonia Sterlingin noista valioliiga SBCistä. Ja Sonaldo on edelleen. Ihan niin kuin viime Fifassakin niin kova pelaa. Sitten täältä penkiltä löytyy Tots Pjanic, jonka mä päkkäsin Calcio A, Tots SBCistä. Sitten sieltä löytyy Tots Depay, jonka mä päkkäsin yhdestä toisesta päkistä. Ja sitten sieltä löytyy Valencia. Mä käytin todella pitkään, ja siis todella hyvä laitapakki, mutta kun nyt hankin ton Sanetin niin halvalla, niin se korvaa sen. Sitten löytyy Syle, Foot Champions Monthly-kortti. Mä viime kuussa pelasin Foot Champions ja joka viikonloppuna jonkin verran sain Silver 1 ja vedin ton Syleen sitten parhaana, mutta sitten ne kaksi muuta, mitä mä sain, oli jotain Championship Totsia, niin mä käytin ne noihin aikoin SBC:ihin. Klubista ei paljon mitään sitten löydy, tai löytyy tää Tots Vertonghen, jonka mä sain kans valioliiga Totsin aikaa, mutta senkin mä tulen käyttämään seuraavan Ultimate Tots SBC:n, josta tulee sitten videota. Mutta tällä kertaa ei enempää. Nähdään ensi videon parissa. Morjes!